Eka kertaa tänä vuonna täällä Salon puolen metsässä puolukoita ja kanttareille ja katsomassa komeet on maisemat ja hieno auringonpaiste. Tästä mä keräsin jo mustikat pois. Nämä on niin kivat paikat ja maisemat ja vähän jyrkkääkin täällä on. Are you listening? Damn. Joku voi ihmetellä, miksi mä oon täällä huppupäässä, niin yritän saada hirvikärpäset ohjattua jonnekin muuanne. Komia auringonpaiste on, että aamupäivähän oli tosi pilvinen ja nyt paistaa aurinko. Ja ketään muuta täällä ei näy eikä tule tänään näkemäänkään. En oo kun kerran nähnyt yhden suunnistajan näissä maisemissa. Samaan aikaan mun kanssa ja muuten mä oon saanut täällä olla ihan yksin. Jaano, mitä nyt noita eläimiä tuossa on pyörinyt näissä maisemissa hiukan. Tämmöstä täällä tänään. Ihan kiva kävellä tätä jyrkkää mäkeä ylös tänne. Katsotaan löytyykö ne kanttarit vielä tuolta kauempaa. Tähän pieneen poimurilliseen meni aikaa semmonen 1,5 minuuttia. Valitettavasti siellä on vielä puolukoitakin mukana. Ei tää mikään hurja metikkö niin kuin mustikoiden osalta on. Pitää vähän kaivella tuolta, mutta mennään sitten seuraavaksi katsoa kanttarille ja tuonne mäkeen ja vähän tonne päin. Sieniämpäri on vielä tyhjä, mutta tää mun litranen tää mustikka pikkuämpäri on täynnä. Ja mä oon ollut ihan vaan paikallani tässä näin 10 metrin alueella. Enkä ois kaikkia yrittänyt kerätä. Nyt oikeesti sinne sienipuolelle katsomaan, että minkälainen tilanne siellä on. Täällä on nimittäin kanttarilipaikat hyvin vähissä. Mulla on karttaan merkitty. Sitten tuleva omistaja saa kyllä tietää, että mistä niitä kannattaa etsiä. Löytyhän ne kanttarellit. Tosin vaan nää ehkä 5-6 kappaletta. Muita ei oo. Paikka on kyllä selvillä jo. On täällä hyttysiä. Mutta tää saalis on kyllä näistä kanttarelleista aika vähäinen. Vähäinen kaiken kaikkiaan. Tässä niitä on ollut muutamia kymmeniä, tässä on varmaan 15 kappaletta, enkä jaksa odottaa niiden kasvamista. Ja enkä mä ole monta vuotta syönyt kanttarelle ja mä oon tykännyt kerätä niitä, mutta en syödä, koska ne on niin väkeviä. Kaikki muut sanoo, että eihän niissä mitään makua juuri ole. Mä maistan niistä kymmeniä erilaisia vivahteita ja semmosia, miten sanoisin, kemiallisia aineksia ja myrkkyjä, ihan niin kuin viskissä, huonossa viskissä varsinkin. Että tämmönen tällä kertaa, mutta katsotaan, kyllä mä näitä tätä kastiketta syön, jos rouva vaan ehtii tehdä siitä kastikkeen joskus. Katos vaan, mä pistinkin väärin tossa vähän sen, nyt se vasta lähti käyntiin. Eli hyttysiä ei ole ihan hirveästi täällä. Ja sienet on aika vähissä tuossa, enkä viitti kauemmaksi mennä mihinkään etsimään niitä. Juna meni äsken justiin tuossa ohi kohti Helsinkiä. Ja ketään muita täällä ei näy edes metsän eläimiä. Kaiken kaikkiaan näitä hyttysiä mä en laske sellaisiksi. Ja hirvikärpäisistä yksi oli, nyt tuli yksi hyttynä just tuohon, se olikin kärpänä, joka siihen tuli kädelle. Pistäkää kanavaa tilaukseen ja sori, etten ole kerinyt päivittämään YouTubeen oikeastaan mitään. Ja se johtuu moottoruljansista ja muista. Ja miksi mulla on huppu tässä päällä, niin johtuu noista. Yritän ohjata hirvikärpäset semmoiseen paikkaan, että mä pystyn löytämään ne vähän helpommin. Yhtään en ole vielä saanut kiinni yhden pörräyksen, kuulin kyllä. Kiva, pankaa peukkua pystyyn ja kanavaa tilaukseen ja nähdään taas. Moi! Löytyhän täältä vielä semmoinen tyypillinen metsäretkien sieni. Ei yleensä jää näkemättä. Kärpäs sienihän siinä. Pieni vielä sellainen.
kun ruohoja siirteli vähän sen, niin olihan täällä isompikin sieni. Siinä ihan kaverina vieressä tuossa pienen matkan päässä, mutta siinä oli niin paljon ruohoja päällä, että mä en huomannut sitä ollenkaan. Olipa melkomoinen laskeutuminen, vielä on 103,5 pulssia, äsken kävi 150 niin pelkästään laskeutumisessa. Mutta tämmöistä se on. Jyrkkämäki 20% ainakin nousua ja laskua. Kaksikertaisesti se nimen Turunmäen, niin kuin Korkunen, tai siis niin kuin Jyrkkyinen.